Suomen itäraja meni kiinni, sulku kestää 2 viikkoa, mutta loppuuko Venäjän hybridioperaatio tähän? Entä jos Venäjä alkaa puskea ihmismassoja tuonne rajalle? Näistä asioista puhutaan nyt paikalla kansanedustaja Heikki Vestman kokoomuksesta, Antti Kaikkonen keskustasta ja Mika Kari SDP:stä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Niin, lopettaako tämä rajan sulku, Heikki, Venäjän hybridioperaatio? Venäjä tulee lopettaa tämä rikollinen ja häikäilemätön toiminta Suomea kohtaan ja näiden ihmisten hyväksikäyttö. Valtioneuvosto on toiminut päättäväisesti ja johdonmukaisesti Suomen turvallisuus edellä ja oikeusvaltion sääntöjä kunnioittaen sulkenut itärajan. Ja se siis tarkoittaa sitä, että Suomen ja Venäjän välisellä maarajalla ei oteta vastaan turvapaikkahakemuksia ja rajanylityspaikat ovat suljettuneet. Tämä ei nyt vastannut kuitenkaan mun kysymykseen, että loppuuko se Venäjän hybridioperaatio. Sitä ei tietenkään kukaan meistä vielä tiedä, mutta esimerkiksi hybridivaikuttamiseen erikoistunut puolalaistutkija arvioi eilen Ilta-Sanomien mukaan, että kriisi ei todellakaan ole tässä, että seuraavaksi Suomen alkaa pyrkiä ihmisiä rajanylityspaikkojen ohitse, niin kuinka todennäköisenä pidät tätä entinen puolustusministeri Antti Kaikkonen? No, toivon tietysti, että tämä rauhoittaa tilanteen ja tämä toiminta, operaatio Venäjän puolta loppuu, mutta sanoisinpa, että viisautta on varautua siihen, että eipä välttämättä lopu, emme ole välttämättä nähneet vielä kaikkea. Eli kyllä tässä voidaan henkisesti ja muutoinkin varautua siihen, että jotakin sieltä vielä tulee, joko nopeammalla tai sitten pidemmällä aikataululla vielä nähtäväksi. Niin, ulkoministeriön tiedottaja Maria Zaharovahan on sanonut, että jos koko raja menee kiinni, niin Venäjä vastaa jollain tavalla. Niin mitä sieltä voi nyt sitten odottaa? No, siitä on kyllä aika vaikea sanoa. Sehän voi olla joku diplomaattisenkin tason vastaus. Tai sitten voi olla, että tavalla tai toisella tätä ihmisten työntämistä tänne päin sitten jatketaan. Mutta se on kyllä aika ala-arvoista toimintaa. Näitä ihmisiä käytetään tässä hyväksi, käytetään ikään kuin aseina Suomen kiusan tekemiseksi Suomelle, ja sitä ei tietenkään voi mitenkään hyväksyä, ja siinä mielessä on ollut välttämätöntä, että hän on jämerästi vastattu. Mikä se on se worst case -skenaario, pahin mahdollinen tapahtuma? Siellä sanotaan, että Mari Rantanen sanoi, että miljoonia potentiaalisia tulijoita, 1-2 miljoonaa potentiaalista tulijaa siellä. No, kyllähän siellä tietysti porukkaa riittää, se on selvä, siellä on paljon muualta tulleita. Tämä vaikea tietysti sanoa tarkkaan, että kuinka paljon heitä pystyttäisiin tänne työntämään, varsinkin kun Suomen signaali on selvä, että raja on kiinni, tänne ei voi tulla. Niin kyllä sen luulisi jonkun verran kuitenkin tätä tilannetta jarruttavan, ja ehkä nuo olosuhteet muutenkin tuolla on semmoisia, että ei nyt sinänsä houkuttele. Mutta niin kuin sanottua, monenlaisia on viisautta varautua. Niin, esimerkiksi Puolassa tämä rajakriisi on jatkunut jo yli 2 vuoden ajan, että kun sinne tulee ihmisiä tuolta Valko-Venäjältä puskettaan. Ja esimerkiksi tänä vuonna sinne on tullut pyrkinyt laittomasti Puolaan yli 25 000 ihmistä. Niin näiden ihmisten tulo on lähes mahdoton estää. Mikä neuvoksi, Mika Kari? Niin, se on hyvä kysymys. Kun katsoo, mitä Puola on itse tehnyt, niin siellä käytetään raja-aitoja, siellä on Frontexin operaatioita ollut. Nämä on keinoja, joilla voidaan hillitä, mutta siitä huolimatta kohtuu korkeilla luvuilla edelleenkin Puola myös vastaanottaa turvapaikkahakemuksia. Mutta näiden vastaanottopisteiden ulkopuolelta aitojen yli mennään ja aitojen ali ryömitään. Se ongelma, johon Antti tuossa äsken viittasi, tulee tietenkin siitä, että tämä on johdettua tämä toiminta. Sen toiminnan taustalla on valtiollisia toimijoita ja rikollisjärjestöjä, jotka sitten tästä rahastaa. Yksi merkille pantava asia tässä Suomen nyt ulkorajojen, Venäjän vastaisen rajojen sulkemisen jälkeen on mielestäni, taitaa olla Putinin ja Peskovin ja nyt myös arkkipiispa Kirillin kommentit siitä, että Venäjä aikoisi ryhdistyä oman siirtolaiskysymyksensä kanssa. Mitä se tulee sitten käytännön toiminnan olemaan, se on mielenkiintoista nähdä. Nämä Venäjän kommentit tähän hybriditoiminnan laajempaa käynnistymiseen, muun muassa Suomea kohtaan, Viroa ja jo pitkään jatkunutta Puolan rajaa kohtaan. Näitä konnuuksia tai erilaisia keinoja vaikuttaa Suomen tai Euroopan unionin maiden sisäpolitiikkaan tietenkin lukuisia. Mutta mitä näistä toimista Venäjä aikoo käyttää vai käyttääkö, se tulee nähtäväksi. Mutta on tosi tärkeää, että hallitus pystyy varautumaan mahdollisimman paljon ennakolta
erilaisiin vaikuttamiseen. Ja tätä myös SDP ja laajemminkin oppositiosta on esiin tuotu samassa yhteydessä, kun olemme tuoneet tukemme maan hallitukselle näiden toimien osalta, jota nyt on tehty. Ja on hyvä, että nyt hallitus on myös ottanut tämän Euroopan unionin tuen vastaan. Frontexin tuki on meille myös ja meidän rajavartijoille äärimmäisen tärkeä tässä tilanteessa. Niin kyllä hallituksen toiminta on tähän astikin ollut hyvin määrätietoista ja on ollut valmius reagoida siten, kun on välttämätöntä. Ja luotan siihen, että näin on jatkossakin. Itse en pidä välttämättä kovin tarkoituksenmukaisena spekuloida mahdollisia Venäjän muita toimia. Se on oleellista muistaa, että nämä ihmiset, jotka siellä Venäjän puolella ovat Venäjän vastuulla. Mm. Ja se on tässä ihan niin kuin oleellinen asia. Niin tosiaan näiden ihmisten tuloa on lähes mahdoton estää. Esimerkiksi Puolan puolelle pääsee tuhansia ihmisiä vuosittain ja sielläkin on pitkät aidat, isot aidat rakennettu. Niin mitä tälle voi tehdä, että pitääkö Suomenkin nyt sitten rakentaa aitaa sinne rajalle nykyistä enemmän? No ensimmäisenä asiana on tärkeää huomata, että onneksi Suomella on nyt laissa tämä rajapykälä, jonka nojalla hallitus on siis itärajan sulkenut. Ja sinne ei ole mahdollista turvapaikkahakemuksia jättää. Ja tämä pykälä säädettiin siis viime kaudella 22 kesällä. Ja ilman tätä toimivaltuutta, niin vastaavia toimiahan hallitus ei pystyisi tekemään. Mutta se on tiedossa, ja raja-aidan rakentamisesta on linjattu hallitusohjelmassa. Eli sitä tullaan itärajalle rakentamaan. Ja sitten on hyvä huomata, että julkisuudessa on ollut tietoja siitä, että niitä rajaesteitä itse asiassa parhaillaankin sinne itärajalle rakennetaan. Kuinka paljon sinne itärajalle nyt sitten rakennetaan sitä aitaa ja minkälainen se aita on? No siitä tulee sitten arvioida vielä valmistelussa, että mikä on se tarkoituksenmukainen määrä aidata tätä Suomen ja Venäjän vastaista itärajaa. On tietysti tärkeää huomata, että muut Venäjän vastaiset EU-maat niin ovat vastaavaa aitaa rakentaneet jo. Missä vaiheessa se rakentaminen aloitetaan? No se aloitetaan sitten, kun se hanke on siihen valmis ja tätä koeaitaahan sinne on jo rakennettu. Eikö se ole 200 kilometristä puhuttu, Antti Kaikka? No joo, viime hallitus laittoi liikkeelle tämän hankkeen ja se oli rajavartiolaitoksen esityksestä reilu 200 kilometriä. Ja arvio oli se, että sillä pystyisi näitä keskeisimpiä alueita valvomaan. Eikä ole ilmeisesti tarpeenkaan ihan joka metriä siellä aidata. Siinä on myöskin vesialueita ja erämaa-alueita, suoalueita. Melkoinen osa tuosta raja-alueesta, että ne on sikäli helpommin valvottavia. Tämä aita kyllä auttaa juuri tämän tyyppisen laittoman maahantulon valvonnassa ja sikäli kyllä kiirehtisin tätä hanketta. Eli nyt vauhtia suunnitteluun ja vaikkei se nyt juuri tällä viikolla eikä ensi kuullekaan vielä asiaa ratkaise, niin mitä pikemmin se aita saadaan pystyyn, sen paremmin. Eli missä vaiheessa se voi olla pystyssä? No se on useamman vuoden hanke sen alkuperäisen suunnitelman mukaan, mutta mielestäni olisi perusteltua katsoa, että miten voitaisiin tuota hanketta kiirehtiä. Auttaako tuommoinen aita nyt sitten, että Puolassa ei ole ainakaan auttanut? Aitaaminen on keino hidastaa maahantuloa ja tietenkin se on tärkeä osa myös siinä, että rajavartiolaitos voi omat jossain vaiheessa aina niukatkin resurssit laittaa oikeisiin pisteisiin ja toisaalta poissulkea joitain sellaisia alueita, joissa riski rajaylittämiseen on korkeampi. Mutta tosiaan aika iso osa tästä meidän 1340 kilometristä on järviä, lampia, soita ja niin edelleen tiettömien taipaleiden takana. Ja huojentavaa on tietenkin meille kaikille se, että joka ainoa metri tuosta meidän rajasta on tavalla tai toisella vartioitua. Ja Suomen viranomaisilla on erinomaisen hyvä yhteistyö, niin poliisi, tulli, rajavartiolaitos kuin sitten puolustusvoimien virka-apu näissä asioissa on käytettävissä. Ja Heikki tuossa viittasi tämän edellisen kauden aikana, me oltiin yhdessä päättämässä hallintovaliokunnan mietintöä rajalaista, niin oli tärkeää, että tehtiin silloinkin yhteistyötä hallitus-opposition rajan yli. Ja tuolloin sen hallituksen pohjassa oli tämä nyt paljon keskustelussa ollut näiden turvapaikkahakemusten keskittäminen tarvittaessa rajan ulkopuolelle, josta sitten valiokunta teki hyvän ja tarkan mietinnön, johon perustuslakivaliokuntakin omassa lausunnossaan sitten antoi hallintovaliokunnalle tukea. Että näissä asioissa on tärkeää toimia mahdollisimman paljon ennalta, koska jälkikäteen vaikuttaminen on äärimmäisen vaikeaa. Ja sen takia nytkin
nämä toimet, joita hallitus tekee ja eduskunta säätää, niin olisi toivottavaa, että mahdollisimman nopeasti niitä esityksiä saataisiin. Muun muassa tämä pushback-asia tulee jossain vaiheessa vastaan. Kyllä. Mennään tähän juridiikkaan, josta on keskusteltu paljon viime päivät. Perustuslakivaliokunta on tosiaankin, niin kuin lausunnossa todetaan, että tuo raja voi laittaa kiinni lyhyeksi aikaa. Niin ihan tässä nyt aluksi, mitä se tarkoittaa se lyhyt aika perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana? No ensinnäkin siis lyhyt oppimäärä tästä Suomen perustuslainmukaisuuden valvonnasta on sanottava tähän alkuun. Eli perustuslakivaliokunnan tehtävä on päättää lakien perustuslainmukaisuudesta ja suhteesta myös kansainvälisiin ihmisoikeusvelvoitteisiin. Ja tämä tapahtuu silloin, kun sitä lakia säädetään. Ja kun viime kaudella tämä rajapykälä säädettiin, niin perustuslakivaliokunta otti kantaa siihen, että oikeudellisesti on mahdollista tällä pykälällä sulkea, tehdä tämmöinen rajan täyssulku erittäin poikkeuksellisissa olosuhteissa. Perustuslakivaliokunta totesi myös, että tällaisessa välineellistetyn maahanmuuton tilanteessa, joka siis nyt on käsillä, niin valtiolla ei ole oikeudellista estettä päättää rajanylityspaikkojen määrästä ja niiden sijainnista. Sitten kun tätä voimassa olevaa lakia hallitus soveltaa, niin se on sen tapauskohtaisen harkinnan paikka. Ja siinä käsillä olevat tiedot, myös ne salassa pidettävät tiedot, hallitus ottaa huomioon, kun se päättää niistä välttämättömistä toimista kansallisen turvallisuuden takaamiseksi. Ja sitten valtioneuvoston oikeuskansleri valvoo tämän päätöksen lainmukaisuutta. Ja niin, kyllä, tässä on nyt tapahtunut. Mutta vastaan siihen mun kysymykseen, eli että mitä se tarkoittaa käytännössä se lyhyt aika? Se on siinä tapauskohtaisessa päätöksenteossa arvioitava sen kautta, että mikä on välttämätöntä kansalliselle turvallisuudelle kohdistuvan vakavan uhkan torjumiseksi. Tämä on sen pykälän kriteeristöä. Mistä me sitten tiedämme, että onko raja turvallista avata tuolla 13. päivä joulukuuta, jolloin se on määrä avata? No tietenkin. Tätä tilannetta hyvin tarkkaan varmasti viranomaiset seuraavat sitten rajalla, että epäilemättä erilaista tiedustelutietoa koitetaan saada tuolta rajan takaakin, että mikä se tilanne on. Ja jos näyttää siltä, että tuo riski on edelleen päällä, niin sitten tietysti on tarve sille, että hallitus pidentää tuota rajasulkuaikaa. Sitä arvioidaan varmasti sitten lähempänä tuota päivämäärää. Niin, miten se sitten, jos Venäjä odottaa sen 2 viikkoa ja sitten kun rajat avataan, niin sitten aloittaa taas se hybridioperaatio? Joo, tähän viittasin tuossa aikaisemman puheenvuoroni lopussa. Eli olisi hyvä varautua myös siihen mahdolliseen tilanteen jatkumiseen. Myös tämän nyt määräajaksi suljetun Raja-Joosepin avaamisen jälkeen, 13. päivä joulukuuta jälkeiseen tilanteeseen. Avaimethan tässä asiassa on teki Venäjällä itsellään. Venäjä pystyy säätelemään omalla raja-alueella kulkijoita. Se on Venäjän rajavartiolaitoksen käsissä ja rajavartiolaitoksen lisäksi myös heidän poliittisen päätöksenteon käsissä. Jos Venäjä haluaa, että Suomen vastaiselle rajalle ei tule turvapaikanhakijoita, niin sinne ei myöskään tule. Ja täytyy toivoa, että Venäjä huolehtii myös siitä oman rajansa turvallisuudesta omalla puolellaan, koska ei ole myöskään varmasti Venäjän etu, että raja-alueella kulkee tuhansia tai kymmeniä tuhansia mahdollisesti tulevaisuudessa ihmisiä, jotka ei ole Venäjän kansalaisia. Ja kaikkein pahin vaihtoehto tietenkin, että he yrittäisivät tulla rajaylityspisteiden ulkopuolelta Suomeen, joka sekään ei varmasti ole Venäjän etu. Toivottavasti tässä nyt päästään niin sanotusti takaisin normaali päiväjärjestykseen meidän rajalla ja rajoilla. Ja siihen tietenkin keskeisenä toimijana on Venäjä itse. Mutta jos ei päästä, niin kuinka pitkään se tilanne voi, tai siis tilanne voi jatkoa aika kuin pitkään, että tästä voi tulla uusi normaali tuolla meidän itärajalla, niin kuinka pitkään me voidaan pitää sitä rajaa kiinni? Kuten totesin, niin edellytys on se, että se pitää olla se rajasulku välttämätöntä kansalliseen turvallisuuteen kohdistuvan uhkan torjumiseksi. Eli vaikka kuinka pitkään, jos näin katsotaan? Se on se kriteeri, jonka tulee täyttyä. Sen pitää olla välttämätöntä uhkan torjumiseksi. Ja kuten totesin, niin se on sitä tapauskohtaista sen lain soveltamista, jota siis hallitus tekee. Hallitus perustelee ne päätöksensä. Ja kuten ollaan julkisuudesta kuultu, niin perustelut voi olla myös salaspidettäviä, sisältää esimerkiksi tiedustelutietoa. Ja sitten se on se valtioneuvoston oikeuskansleri, joka huolehtii siitä, että siinä tapauskohtaisessa päätöksenteossa niin tämä menee niin kuin lain mukaisesti.
Ja tämä on tietysti herättänyt paljon kysymyksiä viime aikoina, kun viime viikolla apulaisoikeuskansleri päätti, että se Raja Jooseppi 1 pitää auki. Ja se sitten pidettiin, ja nyt sitten turvapaikanhakijoita ei ole sinne kauheasti tullut, niitä on ollut ihan muutamia, tai ei ollenkaan päivässä. Ja nyt sitten oikeuskansleri päätti tällä viikolla, että koko raja kiinni. Niin mitä ihmettä tässä nyt sitten oikein tapahtui? Niin oikeuskanslerihan ymmärtääkseni siis hyväksyi nämä hallituksen toimet ja sen perustelut. Kyllä. Mikä on niinku viikossa voinut muuttua? No ensinnäkin se, mikä on riidatonta, on, että perustuslakivaliokunta on nimenomaisesti todennut, että tällainen rajan täyssulku voidaan erittäin poikkeuksellisissa olosuhteissa tehdä. Suomessa tuomioistuimet ja laillisuusvalvojat eivät käytännössä tee perustuslakivaliokunnan kannan vastaisia, nimenomaisen kannan vastaisia ratkaisuja. Olen ymmärtänyt, että tilanteessa on tapahtunut myös muutoksia. Ja voihan olla, että ne ovat sitten vaikuttaneet siihen sen päätöksen lainmukaisuuden arviointiin. Mutta viime viikolla laillisuusvalvoja teki perustuslakivaliokunnan kannan vastaisen tulkinnan. Niin mitä sinä ajattelit siitä? Näinhän en voi arvioida. Eli se on sen valtioneuvoston laillisuusvalvojan tehtävä arvioida sitä tapauskohtaista päätöksentekoa. Ja perustuslakivaliokunnan tehtävä on lain säätämisvaiheessa huolehtia, että lait ja pykälät ovat perustuslain mukaisia ja kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden mukaisia. Ja nyt toistan itseäni, mutta sanon vielä, että perustuslakivaliokunta nimenomaisesti katsoo, että tällainen rajan täyssulku on siis oikeudellisesti mahdollista tehdä. Mm. Voiko se johtua siitä, että tuota päätöksentekijä vaihtui tässä prosessin aikana, että viime viikolla se päätöksen teki apulaisoikeuskansleri ja tällä viikolla oikeuskansleri? No käytännössä samaa tehtävää he hoitaa ja varmaan samalta tulokulmalta tähän asiaan tulee, että kyllä mä näkisin niin, että tässä on vaan löytynyt sitten tarkempia perusteita tälle ratkaisulle tällä viikolla. Kyllä tässä tietysti se on ehtinyt tapahtua, että on nähty, että Venäjä on ohjannut myös sinne Raja Jooseppille väkeä. Yhtenä päivänä 50 ihmistä sinne tuotiin. Ja sitten todella tässä hallituksen uudessa päätöksessä osa perusteluista on salattua, eli niitä emme tarkkaan voi tietää, mutta voisin arvailla, että siinä taustalla on tiedustelutietoa siitä, että tämä Venäjän toiminta tässä asiassa ei ole loppunut. Näinhän on myös sanottu, että kyseessä on jotain tiedustelutietoa, minkälaista, mitä se voi olla? Kun luin tuota valtioneuvoston päätöstä, niin kiinnitin huomiota juuri siihen, että siis julkista versiota, että siinä oli todettu, että tämä ilmiö ei ole loppunut, vaan sinne Raja Jooseppille auki olevalle rajanylityspaikalle on ohjattu tulijoita. Eli siltä osin niin kuin tämä Antin arvio on varmastikin oikea, että se on varmasti yksi niitä päätöksen perusteita. Mutta todella osa siitä päätöksestä on salassa pidettävää tietoa ja sit sen vaikutusta sen päätöksen laillisuuteen niin on tosiaan oikeuskansleri arvioinut. Mm. Mika-Kari, miten sinä katsot tätä tilannetta, että viime viikolla ei ollut perusteita tälle täyssylulle ja nyt sitten tällä viikolla on? Kyllä tässä jo ehkä elokuusta alkanut Venäjän toiminta käyttää turvapaikanhakijoita tavalla tai toisella. Tai ainakin tieto siitä, että tällainen riski on kasvanut, kertoo sen, että tässä matkan varrella moni asia on muuttunut. Ne muuttuu välillä hyvinkin nopeasti. Ja itse en halua lähteä ylimpien oikeusvalvojien toimintaa arvioimaan. Jos jotain sanon, niin sanoisin suunnilleen samalla lailla kuin Antti tuossa vielä. Varmasti uusia tietoja on ollut käytettävissä, jonka pohjalta nämä ratkaisut on tehty. Mutta aina pitää olla näissä, niin kuin olen sanonut useamman kerran, niin katse vielä tulevaan. Et kyllä on tärkeää myös, että tätä oikeudellista kehikkoa mahdollisimman hyvin myös etukäteen käydään laillisuusvalvojien ja lainsäätäjienkin välillä, jotta viimesijaiseen keinoon oman rajamme turvallisuuden varmistamiseksi voi hallitus, eduskunta ja meidän virkamiehet lähteä tekemään ja nojata kaikessa tekemisessä lainkirjaimeen. Suomalaiset virkamiehet on maailman parhaimpia virkamiehiä. He perustavat oman työnsä lainsäädäntöön ja lakiin ja asetuksiin. He eivät tee omavaltaisia ratkaisuja. Sen takia, että meidän lakikehikko pitää olla mukautettu ja sopeutettu myös tähän aikaan, jota elämme. Viime vuonna tehtiin rajallakin. En tiedä, tuleeko vielä tarvetta tälläkin kaudella jotain asiassa tehdä. Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Andersson on sanonut, että hallitus asetti turvallisuusnäkökulmat kansainvälisten velvoitteiden edelle. Niin täyttääkö tämä sulku nyt
kaikkien näiden ihmisoikeussopimusten velvoitteet. Kuten totesin, niin sitä valtioneuvoston päätöstä ja sen laillisuutta arvioinut laillisuusvalvoja, oikeuskansleri, ja me luotetaan tietysti siihen, että se päätös on laillinen. Jos mä palaan siihen perustuslakivaliokunnan arvioon, niin siitä lausunnosta näkyy juurikin se punninta näiden eri perus- ja ihmisoikeuksien välillä. Eli ensinnäkin perustuslakivaliokunta totesi, että valtion tehtävä on pyrkiä turvaamaan kansallinen turvallisuus kaikissa oloissa. Ja että tällaisten toimien, mitä siis nyt tällä rajapykälällä on tehty, niiden taustalla on sellaisia intressejä, jotka voi palautua jokaisen henkilökohtaiseen oikeuteen turvallisuuteen. Siis täällä Suomessa olevien ihmisten oikeuteen turvallisuuteen, joka sekin on siis perusoikeus ja vieläpä esimerkiksi Euroopan ihmisoikeussopimuksella turvattu ihmisoikeus. Ja sitten toisaalta perustuslakivaliokunta punnitsi siinä tätä oikeutta hakea kansainvälistä suojelua, joka on yhtä lailla perustuslailla ja kansainvälisillä ihmisoikeussopimuksilla turvattu oikeus. Ja siinä se on punnintatilanne. Ja tässä punninnassa sitten perustuslakivaliokunta silloin päätyy siihen, että tällainen rajapykälä on perustuslain ja ihmisoikeusvelvoitteiden mukaan lukien se mahdollisuus, että tällainen rajan täyssulku voidaan erittäin poikkeuksellisissa olosuhteissa lyhytaikaisesti tehdä. Ja näin ollen uskon, että siinä valtioneuvoston toimien lainmukaisuuden arvioinnissa niin on myös tätä punnintaa tehty. Ei ole siis niin, että ainoastaan oikeus hakea kansainvälistä suojelua olisi perus- ja ihmisoikeus. Ja sitten toisaalla olisi jokin näiden perusoikeuksia ja ihmisoikeuksia ulkopuolinen seikka. Ei ole näin, vaan se toinen seikka, jota siellä punnitaan, on siis yhtä lailla perus- ja ihmisoikeus, eli meidän jokaisen oikeus henkilökohtaiseen turvallisuuteen, jota Suomen valtion tulee pyrkiä suojaamaan. Eli kysymys on perus- ja ihmisoikeuksien punnintatilanteesta. Ja tästä syystä siellä laissa sanotaan, että nämä toimet pitää rajata välttämättömään, kun rajoitetaan perus- ja ihmisoikeuksia. Miten Antti Kaikkonen sinä katsoit tätä juridista keskustelua tässä, että kun tietysti kansainvälisten velvoitteiden mukaan pitää olla tosiasiallinen mahdollisuus hakea turvapaikkaa, ja nythän siis Venäjällä oleskelevalla ihmisellä ei tämmöistä todellista mahdollisuutta hakea turvapaikkaa Suomesta välttämättä ole? Katson tätä siihen tapaan, että vaikka me kunnioitamme näitä kansainvälisiä sopimuksia, niin ei voi olla niin, että ne johtavat tilanteeseen, että me sahaamme omaa jalkaamme. Eli kyllä tämä valtion, Suomen, meidän kansalaisten turvallisuus on sittenkin kaikista tärkein arvo tässä näin, ja meidän täytyy päättäjinä toimia sen mukaisesti. Tämä tilanne on valitettava, että Venäjä käyttää näitä ihmisiä tällä tavalla hyväkseen, mutta meidän on siihen tällä tavalla reagoitava, kun nyt on tehty. Eli tosiasiallisesti turvapaikkaa ei pidä käytännössä voida aina hakea ihan kaikissa tilanteissa, jos Suomen etu on sen vastaan. Siihen tietysti vielä jatkan vielä sen, että tietysti periaatteessa on mahdollista muilta rajanylityspaikoilta, Helsinki-Vantaalta ja muilta avoinna olevilta, mutta totta kai realiteetti on se, että käytännössä se aika vaikeaa varmasti on. Itse asiassa perustuslakivaliokunta tämänkin seikan silloin tätä rajapykälää arvioidessaan totesi, eli PeVit otti huomioon tämän velvoitteen siihen, että täytyy olla aito ja tehokas mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua, mutta toisaalta totesi, että käytännössä tällainen rajapykälän soveltaminen voi johtaa siihen, että joidenkin mahdollisuus hakea kansainvälistä suojelua sitten tosiasiassa vaikeutuu. Nythän ei ole kyse turvapaikkahakuprosessista, että tämä tilanne on mennyt jumiin sen takia, että kyseessä on hybridioperaatio, jossa ihmisiä tarkoituksella kuljetetaan. Ja niin kuin kaikki tiedetään, tämä tarina, miten tämä tällä hetkellä menee. Ja tähän päästään normaaliin päiväjärjestykseen, kun Venäjä lopettaa nämä toimensa niin täällä Suomessa kuin Valko-Venäjä ja Puolan rajalla, jolloin taas tämä turvapaikkaprosessille tulee edellytykset. Ja turvapaikkaprosesseissa on tärkeää, että Suomi pitää rajoja auki niillä kohdilla, joissa rajat toimii. Yksi kohta on vaikkapa Helsinki-Vantaan lentoasema tänäkin päivänä, joka mahdollistaa myös ulkomailta turvapaikkaprosessin käynnistymisen tai meidän läntiset rajat tai niin edelleen. Se, että tämmöistä kriisin keskellä lähdetään ensisijaisesti puhua turvapaikanhakijoiden oikeuksista, on ymmärrettävä oikeusperusta keskustelun kautta. Mutta ensisijaista on turvata suomalaisten
turvallisuus ja meidän rajojemme turvallisuus. Se on niin kuin järjestys näissä asioissa. Ei saa kuitenkaan unohtaa myös tätä kansainvälisen suojelun tarvetta tässä maailmantilanteessa. Niin kuin nähdään, millainen maa tässä meillä naapurissa tällä hetkellä on. Näitä vastaavanlaisia maita on valitettavasti maailmassa useampia muita. Ja tämä turvapaikanhaku tavalla tai toisella maailmalla jatkuu. Ja niihin pitää osata vastata taas toisin keinoin. Nyt kyse on hybridiolle. Hallitushan on sanonut, että sille tärkeintä on kansallisen turvallisuuden takaaminen, suomalaisten turvallisuuden takaaminen. Ja sitten toisaalta on tärkeää, että nämä päätökset tapahtuu oikeusvaltion mekanismeja kunnioittain. Ja niinhän on nyt tapahtunut. Miksi sitä voinut niin sulkea vain osittain? Että eikö olisi riittänyt, että se raja olisi suljettu vain turvapaikanhakijoilta, mutta että sitten muut pääsisivät kuitenkin läpi? Eikö rajavartiolaki mahdollista tämmöisen? Tämähän sikäli on osin totta, että junaliikenne yhdeltä asemalta on mahdollista, eli tavaraliikennettä pääsee läpi sikäli, kun se on luvan mukaista. Mutta että olisiko joku tuon tapainen mahdollisuus muuten mahdollinen, niin osaa sitä kyllä juridisesti. Sen rajapykälän mukaan siis rajanylityspaikkoja voidaan sulkea ja sitä liikennettä voidaan myös muulla tavoin niin kuin rajoittaa. Ja sitten siellä on tosiaan oma tämmöinen momentti, joka koskee tätä kansainvälisen suojelun keskittämistä yhteen tai useampaan rajanylityspaikkaan. Ja tässä on siis valtioneuvoston päätöksessä selkeästi sovellettu näitä kumpaakin mahdollisuutta. Mä kiinnitän huomiota siihen, että tämän hallituksen päätöksen perusteellahan tosiaan nimenomaan sen Venäjän vastaisen maarajan rajanylityspaikat on suljettu ja muut Suomen rajanylityspaikathan ovat siis auki. Kyllä. Hyvä. Ihan Mika Kari tähän loppuun. Mitä Venäjä tavoittelee tällä hybridioperaatiolla? Venäjä tavoittelee keskeisesti sitä, että se luo EU:n ja NATO-maiden sisälle keskustelua, joka jakaa sitä maata, joka hybridioperaatioiden kohteena on kahteen tai useampaan leiriin. Ja on ollut ilahduttavaa nähdä Suomessa, Suomen parlamentissa eduskunnassa se, että me suomalaiset myös eduskunnassa osataan vähän vääntää ja välillä vähän ehkä kinastellakin pienistä asioista, mutta isoista asioista me ollaan yhtäkkiä hyvinkin yksimielisiä. Mä uskon, että tämä on vähän Venäjälle tullut yllätyksenä, tämä Suomen yksimielisyys rajojen sulkemisessa, jotka on meillekin ollut historiallisesti tärkeä. Venäjä ja Suomen raja on ollut yksi maailman vakaimpia rajoja edellisinä vuosikymmeninä. Ja me voidaan vähän välillä eduskunnassa vääntää pienistä asioista, mutta isoista me ei väännetä. Ulko- ja turvallisuuspolitiikka, puolustuspolitiikka, rajat, ne on asioita, jotka jaetaan laajasti yhdessä. Joitain sävyeroja asioissa voi olla, mutta tässä asiaan ja hybridioperaation vastaamisessa uskon, että Venäjä on tullut yllätetyksi tällä meidän yksimielisyydellä ja yksituumaisuudella yli hallitusoppositiolle. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille, herrat. Kiitoksia. Kiitos paljon. Ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina. Moikka!